ehkä sitten puolet niistä on rikki varmaan ja irti, mutta... Sillä ne on mukava päästä sinne alle. Eli... Nähän nyt on vielä aina lisää polttoa. Niin joo, kun sulla on ne vieläkin. Ota ne nyt irti ennen kuin nostetaan. En mä vaan luulen, että olet siinä sopussa. Ja kaiken lisäksi. Joo, on siinä. Tuolla itse asiassa tää on lampu vai? On se on lampu jälkeen, joo. Tavallaan, että se joutuu muotoilla.
Joo. Mä ottaisin ehkä vielä vähän joo ylemmästi, vielä yleensä sillä tavalla, että mä olen alkuun kumminkin, mutta... Tuohon seuraavaan lukkopaikkaan. Thank you.